Tässä ei ole varaa karsiutua kyllä. Toiselta kierroksella silloin peli on jo hävitty, mutta nyt siihen toisen kierroksen paikkaan vaaditaan semmoinen 120 metrin hyppy. Ja kyllä nyt sieltä on tulossa niin kivenkova suomalainen, että varmasti pystyy tämänkin haasteen hoitamaan. Siellä on kuningaskotka nyt ehkä kovimman haasteensa edessä kuin koskaan mäkihyppy urallaan. Tämä menee nyt ihan ihmeelliseksi tämä touhu, mutta toivottavasti kuningaskotka pystyy tuuppaamaan sieltä nyt tarvittavat metrilukemat. Toisen kierroksen paikkakin on vaarassa. Janne tulee! Tulee ja tinttaa sieltä sellaisen hypyn, mikä tässä hommassa tarvitaan. Siinä vaiheessa, kun muilla on vetelät housussa, niin Janne pystyy tässä vaikeassa olosuhteessa tulemaan 126 metriin. Ja hyvää näin! Erittäin upea hyppy. Janne ei kyllä hätkähdä tällä hetkellä yhtään mistään. Ja tämä oli jo puoli voittoa tässä taistelussa. Kyllä aivan hirvittävä paikka Janne joutui hyppäämään. Ylämäen nopeus Jannen hypyssä oli 94,4 kilometriä tunnissa ja kertoo siitä, että vaikka... Katso Nikusen ilmettä. Aika syvä helpotuksen huokaus. Vuonna 1999 Ahoselle mäkiviikon voitto. Vuonna 2002 mäkiviikon voitto. Vuonna 2003 tuli mäkiviikon voitto. 2005 ja 2006 Janne Ahonen on korkannut mäkiviikon. Eli 4 mäkiviikon voittoa Janne Ahosella. Kuningaskotkalla on taskussa. Ja Jens Weissblok on hänen rinnallaan 4 voitossa. Ja nyt haetaan 5. Tästä lähtee kuningaskotkan hyppy historiaan. Ja Janne pitää tintata. Janne pitää tintata. Ja siinä se on. 5. mäkiviikon voitto on Janne Ahosen heiniä. Ja legenda on syttynyt. Onko tässä kenties kaikkien aikojen mäkikotkaa? 136 metriä. Janne ei jätä mitään sattuman varaan ja näin on tilanne, että Morki joutuu tunnustamaan papan vielä kovemmaksi ja tässä, hyvät katsojat, hypätään mäkihyppyhistoriaan. Nyt se on sitten totta, 5. mäkiviikon voitto on nyt siinä, ei kahta kysymystä. Menikö oikeaan osoitteeseen? Kyllä Janne näytti näillä kahdessa viimeisessä kilpailussa, että on tällä hetkellä mäkien kuningas ja noussut oikeaan aikaan aivan hirmuiseen iskuun. Ahonen voittaa, Pardal toinen, Morgenstern on kolmas. Ja se tarkoittaa sitä, että Janne Ahonen nostaa itsensä sellaisten legendojen joukkoon, jossa hänellä itse asiassa ei ole edes seuraa. Hän on yksin 5. mäkiviikon kokonaisvoitossa. 56. mäkiviikko, legendaarinen mäkiviikko, huipentuu parhaalla mahdollisella tavalla. Ja kyllä tämä kuva on sellainen, että tätä uskallettiin toivoa hieman pelon sekaisin ajatuksin. Ajateltiin tätä Morgensternia, mutta sitten taas kun Ahonen pääsi kuntoon Oberin kolmosia, se nosti jo toiveita. Historia on tehty. Janne Ahonen ottaa 5. mäkiviikon voittonsa ja siirtyy yksin hallinnoimaan tuota tilastoa. Ja lopulta Thomas Morgensterniin tuli eroa 19,8 pistettä.